No niin, kiitos. Kiitos myös mun puolesta kutsusta tulla puhumaan tänne tänään. Mä heti aluksi varmistan, että saanko mä yhtään ylittää omaa aikaani vai pitääkö kahdelta lopettaa? Viisi yli. Mä jatkan täällä yksin. Joo, mulla on muutenkin jo liikaa dioja. Mennään nopeasti sitten asiaan. Mun tarkoitus on kertoa suomalaisesta Barnahus-hankkeesta, joka on käynnistynyt, ja mä oon tästä aika monessa tilaisuudessa ehtinyt jo tämän syksyn aikana puhua. Toivottavasti kovin monet ei ole tätä esitystä jo aikaisemmin kuullut. Mä yritän tässä mahdollisimman paljon nivoa näihin aikaisempiin esityksiin, mutta tässä on tosi hyviä pointteja tullut esiin, ja sitten myös tähän tämän päivän aiheeseen, niin lastensuojelun toimintakäytäntöihin lasten kaltoinkohtelutilanteissa. Ehkä omasta taustastani voisin sanoa sen verran, että mä oon oikeuspsykologiaan erikoistunut, ja mä oon pitkään toiminut yhdessä tämmöisessä oikkariyksikössä Helsingissä vuodesta 2010 saakka, tehnyt siinä välillä kyllä vähän muitakin asioita, mutta lapsi- ja perhepalveluiden parissa silloinkin pyörinyt. Ja jotenkin ehkä tämän päivän aiheen osalta koen vähän sellaista riittämättömyyttä. Että musta tuntuu, että mulle on hyvin tuttua se, että mitä niin kuin näissä oikeuspsykologia- ja psykiatriayksiköissä tehdään. Ja toki siellä on vahvat linkit myös niin kuin lastensuojelun työntekijöihin ja lastensuojelun toimintaan. Mutta siitä huolimatta niin mä koen, että mulla on ehkä tässä enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, mutta ehkä se on joskus sallittua. Lähtötilanne tässä meidän hankkeessa on se, että tuossa 2018, kun oli näitä laajalti uutisoita Oulu ja Helsingin seksuaalirikosvyyhtejä, jotka tuli esiin, niin tuli tämmöinen lisämääräraha Sipilän hallitukselta lastenasiain talo-hankkeen käynnistämiseksi. Me puhutaan nyt Barnahus-hankkeesta, tarkoittaa samaa asiaa, mutta on tämmöinen pohjoismainen tai oikeastaan eurooppalainen yleistermi nyt sellaiselle toiminnalle, jossa kehitetään lapsiystävällistä tutkintaa ja oikeudenkäyttöä ja kehitetään väkivaltaa kohdanneiden lasten tukea ja hoitoa mieluiten sellaisella yhden pysäkin periaatteella, että lapset ja nuoret ja perheet tällaisissa tilanteissa saisivat ne palvelut mahdollisimman helposti samasta paikasta. Tämän tyyppisiä hankkeita Suomessa on ollut jo aikaisemmin, joissa on tätä kohti menty, esimerkiksi THL lastahanke, mutta tässä nyt sitten ehkä on vielä aiempaa isompi resurssi kyseessä. STM ohjaa meidän toimintaa, THL koordinoi ja toteutetaan vahvassa yhteydessä yliopistosairaaloiden kanssa. Meillä on tällä hetkellä THL 3 henkilötyövuotta, resurssit tulee ensi vuonna iloksemme vähän kasvamaan, ja sitten meillä on 50% aluekoordinaattori käytössä jokaisen yliopistosairaalan alueelta, joka sitten vastaa toiminnan kehittämisestä alueittain. Ja tässä hankkeessa me yritetään olla mahdollisimman niin kuin tavallaan aidosti moniammatillisia ja monialaisia, eli meillä on nämä aluekoordinaattoritkin sitten valittu niin, että he tuo tosi monipuolisesti eri alueiden ja tavallaan ammattienkin osaamista. Siellä on oikeuspsykologia, lastenpsykiatria, sosiaalityö, gynekologia, sosiaalipediatria ja psykoterapiakouluttajakoulutuksen saanut henkilö muun muassa edustettuna. Sitten meillä on vahvat yhteistyökuviot muodostettu poliisiin ja syyttäjään ja lastensuojeluun, ja myös saadaan ensi vuonna sitten ihan työpanosta näille sektoreille kanavoitua. Ajattelen, että se on ihan välttämätöntä, että voidaan tätä työtä tehdä. Ja vuoteen 2023 meidän hanke kestää, ja kehitetyn toiminnan pitäisi silloin olla niin sanotusti rakenteissa, eli ei aloiteta hanketta ja sitten lopeteta sitä, vaan koko ajan yritetään tehdä jotain sellaista, mikä voisi jäädä elämään ilman tätä hankerahoitustakin sit jatkossa. Mä kerron kohta tarkemmin siitä, että mistä me on tässä lähdetty liikkeelle, mutta ihan lyhyt katsaus siihen, missä me mennään, jos me ajatellaan tätä tämmöistä Barnahus-tyyppistä toimintaa. Meillä on tosiaan, teille ehkä on kaikille tuttua tämä, mutta sanon silti, näillä yliopistosairaaloiden alueilla kullakin yksi tämmöinen oikeuspsykiatrinen yksikkö, Helsingissä kutsutaan oikeuspsykologian yksiköksi. Ja nämä toimii hyvin pitkälti samoin periaattein kuin mitä nämä niin sanotut Barnahus-yksiköt toimii esimerkiksi Pohjoismaissa, eli siellä on lapsiystävälliset tilat, joissa moniammatillinen tiimi sitten selvittelee näitä tilanteita, joissa ajatellaan, että lapsi tai nuori on joutunut väkivallan kohteeksi. Eli siellä on psykologia, sosiaalityöntekijöitä, lastenpsykiatri ja sitten joitakin muitakin ammattiryhmiä saattaa olla edustettuna, mutta pääsääntöisesti nämä ja perheterapeuttista asiantuntemusta ja niin edelleen.
Ja lapsi sitten tulee sinne ja kun ajatellaan tätä niin kuin esitutkintaa, niin Suomessa toimitaan niin, että lapsi ei joudu oikeuteen sit kertomaan omaa kertomustaan, niin kuin monissa Euroopan maissa itse asiassa vielä tapahtuu, vaan sitten se lapsen videoitu kertomus toimii sitten siellä oikeudessa niin kuin lapsen puheenvuorona. Myös toki poliisi tekee näitä haastatteluja ja videolasten haastatteluja, mutta nämä oikeuspsykiatriset yksiköt toimii tämmöisen pitkälti tämän varnahuusajatuksen mukaisesti. Mutta se iso ongelma meidän kentällä tällä hetkellä on se, että lapset on aika eriarvoisessa asemassa, jos me ajatellaan näitä väkivaltarikosepäilyjen tutkintoja. Eli on arvioitu, että noin 15% lapsista, jos muistan Essin raporttia oikein, niin ohjautui suurin piirtein näiden yksiköiden asiakkaaksi. Muut sitten tutkitaan poliisin toimesta. Ja jos me ajatellaan esimerkiksi hoitoon ohjausta tai tuen tarpeen arviointia tai vaikkapa tilojen lapsiystävällisyyttä, niin silloin kyllä nähdään helposti se, että meillä kaikki lapset ei saa ihan niin kuin samantyyppistä palvelua tältä osin. Ja sitten vielä, jos me mietitään niin kuin sitä, että miten meillä kenttä on kehittynyt Suomessa viimeisen 15 vuoden aikana, kun pohditaan nimenomaan näitä lapsiin kohdistuvia väkivaltaepäilyjä, niiden selvitystä ja sit väkivaltaa kohdanneen lapsen tukea, hoitoa, suojelua, niin mä ajattelen, että meillä niin kuin on hyvin vahvasti sekä akateeminen tutkimus että kehittäminen painottunut tuonne niin kuin vasemmalle puolelle. Et jos mä ajatellaan, että puhutaan tällaisesta jonkunlaisesta balanssista, joka yritettäisiin saavuttaa niin kuin se juridisen lähestymistavan ja sen niin kuin tavallaan tutkinnallisen lähestymistavan ja sitten sen suojelun, tuen ja hoidon tarpeen välillä, niin meillä tuo balanssi on mun nähdäkseni ollut kallellaan tuonne vasemmalle puolelle. Eli esimerkiksi näissä oikkariyksiköissä niin se on niin kuin hyvin hiottu se haastatteluosio. Essi puhuu tästä mun mielestä hyvin, että vanhemmatkin kokee, ja mulla on ihan sama kokemus, että he kokee, että siellä se tehdään hyvin ja huomioidaan lapsia, huomioidaan toisaalta tutkinnon vaatimukset ja niin edelleen. Meillä on paljon akateemista tutkimusta Julia Korkmanin väitöskirjasta alkaen, jotka on tutkinut näiden haastattelujen sisältöä ja miten se pitäisi tehdä. Meillä on oikeuspsykologia erikoistumiskoulutuksia ja paljon niin kuin tehty tällä puolella, mutta sitten ehkä tämä toinen puoli on niin kuin jäänyt vähän vähemmälle. Toki meillä tutkimusta tulee ja Essin väitöskirja on siitä hyvä esimerkki, mutta että tässä mä näen, että on niin kuin sellainen tietty epäbalanssi, mistä kertoo ehkä sekin, että näissä meidän erikoistuneissa yksiköissä niin valtio kustantaa tämän niin kuin tutkinnan, mutta siihen ei sisälly sitten esimerkiksi kriisityötä tai tukikäyntejä tai hoitoa. Sitä kyllä tehdään esimerkiksi Helsingissä, mutta se ei niin kuin tule sitten siitä niin kuin sieltä samasta rahapussista. Eli tavallaan tässä, niin kuin, tässä on semmoinen epäbalanssi. Ja jos me ajatellaan Barnahus-mallia, niin sitä on mallinnettu niin, että tällaisessa tilanteessa, jossa lapsi on kokenut väkivaltaa tai on syntynyt epäily siitä, niin pitäisi huomioida ikään kuin 4 huonetta siinä, kun ammattilaiset lähtee moniammatillisesti toimiin. Et yksi niistä huoneista on se tutkinta, mutta sitten pitää huomioida myös niin kuin lapsen somaattinen terveystarve somaattiseen tutkimukseen, lapsen niin kuin terveyden tilan arviointi, lapsen suojelun tarve, protection on siellä yksi huone, ja sitten lapsen niin kuin psyykkinen terveys. Nämähän ei ole mitenkään niin kuin erotettavissa toisistaan, mutta nämä kaikki osa-alueet pitäisi pitää mielessä, ja mä ajattelen, että esimerkiksi näissä meidän yksiköissä, jotka tällä hetkellä on toiminnassa, niin varsinkin silloin alkuaikoina niin tämä niin kuin rikostutkinta on ollut aika niin kuin korostuneessa asemassa. Ja ehkä se, mitä mä ajattelen, että me tässä Barnahus-hankkeessa sitten osaltamme yritetään tehdä, on se, että ei missään tapauksessa romuteta sitä hyvää, mitä on tehty, mutta että saataisiin vähän lisää niin kuin rakennuspalikoita niihin kohtiin, missä meillä on niin kuin kysymysmerkkejä ja tarvitaan lisää työvälineitä. Ja just sekin, että tavallaan olisi sitten sujuva siirtymä, kun mietitään sitä tutkinnon vaiheesta tuen ja hoidon ja ehkä suojelun tarpeenkin arviointia vaiheeseen. Meidän hankesuunnitelmassa niin on lähdetty siitä, että me ei pystytetä nyt tyhjästä jotakin ihan uutta, vaan huomioidaan se kehitystyö, mitä tällä kentällä on tehty. Viimeisen 15-10 vuoden aikana on nämä oikkariyksiköt kehittänyt työtään paljon. Täälläkin on kuultu hyviä näkökulmia siitä, tai jotenkin
kuuluu se, että miten se tavallaan ajattelu on niin kuin jotenkin elänyt ja laajentunut ja niin kuin muuttunut. No sitten on THL:n lastahanke, jossa on kehitetty tämmöinen monialaisen yhteistyön malli, joka on erityisesti tänne Varsinais-Suomeen juurtunut ja se, mitä siitä on nyt itse kuullut ja mitä on kuullut niin kuin siihen tutustuneilta, niin on se, että se toimii täällä varsin hyvin ja koetaan, että siitä on niin kuin hyötyä saatu. Sitten on Barnahus-laatustandardit, eli tämmöiset eurooppalaiset raamit sille, että kun me puhutaan Barnahus-mallista, niin mitä se on ja mitä siinä pitäisi muistaa huomioida. Ja sitten OT-keskuskehitys, eli osaamisen ja tuen keskukset, joita on kehitetty jo muutaman vuoden ajan, jotka on vielä niin kuin rakenteilla ja hahmotteilla, mutta on tarkoitus muodostaa tavallaan sellainen rakenne niille kaikkein vaativimmille asiakastilanteille, joita lapset ja perheet kohtaa, ja ajatellaan, että varsin usein väkivalta epäilyt tai väkivaltaa kohdanneen lapsen tilanne niin kuuluisi niin kuin siihen kategoriaan. Ei aina, mutta varsin usein. Ja nämä oikkariyksiköt on alusta lähtien ajateltu kuuluvaksi tähän OT-keskustoimintaan. Mutta tosiaan lähdetään niin liikkeelle, että huomioidaan se, mitä on tässä eri puolilla, eri tahoilla, eri toimijat tehneet. Ensimmäinen meidän työpaketti on monialaisen varhaisen yhteistyön vahvistaminen. Mä käyn tässä nyt tosi nopeasti nämä meidän työpaketit läpi. Tässä oikeastaan toistan aika paljon sitä, mitä aikaisemmat puhujat on sanonut. Kun meillä on lapseen kohdistuva väkivaltaepäily käsillä, niin ne tilanteet on pääsääntöisesti aina hyvin monimutkaisia ja moniulotteisia. Tässä on yksi semmoinen ehkä jonkunlainen tyyppi esimerkki, joka lienee teille monelle tuttua. On lapsi, jolla on erityyppistä käytöksen ongelmaa, voi olla vaikka jotain neuropsykiatrista pulmaakin. On lastenpsykiatrian kontakti mahdollisesti ollut. On vanhemmilla erilaisia kuormitustekijöitä siellä taustallaan, uupumusta, joka tuli tässä aikaisemmin esiin. Ehkä on se, mikä se olikaan, tunnetason tyvin, nyt mä en muista sitä oikeaa termiä, mutta sä kuvasit tavallaan tosi hyvin sitä, mitä se tavallaan aiheuttaa, se vanhemman uupumus ja miksi se lisää sitä kaltoinkohtelua ja väkivallan riskiä. Voi olla useita pieniä lapsia, taloudellisia vaikeuksia ja niin edelleen. On ehkä jo aikaisemmin pyydetty, tässä tapauksessa on saatukin vakava perhetyötä. Ja sitten saattaa olla, että kun sitä vuorovaikutus siellä perheessä tarkastelee, niin siellä on jo jonkun aikaa ollut semmoinen aika huomattavakin negatiivisen vuorovaikutuksen ja ehkä ankarien kasvatuskäytäntöjenkin kehä ja vähän lämpöä. Ja näähän on sitten moniulotteisessa niin kuin vuorovaikutuksessa keskenään nämä riskitekijät, eli me tiedetään, että jos on käytös oireileva lapsi ja sitten on perheellä sellainen tilanne, että vanhemmilta ei oikein muuta ehkä sen uupumuksen takia liikenne kuin sitä niin kuin negatiivista niin kuin vahvistamista ja niin kuin kasvatetaan rankaisemalla, niin se lisää käytösongelmia ja tulee ehkä jo käytöshäiriöitä ja se sitten taas lisää väkivallan riskiä ja niin edelleen. Ja sitten ollaan jossain vaiheessa ehkä siinä tilanteessa, että tulee esiin vaikka, että on käytetty kuritusväkivaltaa, on vaikkapa tukistettu lasta tilanteesta, jossa lapsi on yllätetty pahan teosta ja niin edelleen. Kaikki tilanteet ei ole tällaisia, tämä on niin kuin iso kirjo, mutta tämä on yksi semmoinen ehkä tyyppitilanne, mihin törmää, jossa herää se kysymys, että kenen prosessista tässä on kyse, kenen pitäisi toimia, mitkä on ne askelmerkit ja ensisijaisesti mikä on lapsen etu. Ja tätä varmaan kaikki toimijat miettii, vaikka esimerkiksi poliisi ei voi sitä käyttää niin kuin rajaamisen perusteena, niin mun kokemus kuitenkin poliisin kanssa tehtävästä yhteistyöstä on se, että samojen kysymysten äärellä me ollaan ja kyllä sitä lapsen etua siinä mietitään. Ja mä laitoin tuohon yhden artikkeliviitteen, joka tarkastelee tämän monialaisen yhteistyön merkitystä vähän toisesta näkökulmasta. Se on vanha, mutta tosi hyvä. En mene siihen, koska aika loppuu. Monialaisen varhaisen yhteistyön vahvistamisesta käytännössä, mitä me tehdään. Me yritetään jalkauttaa ja juurruttaa vahvemmaksi sellaista toimintaa, mitä on jo tehty monella alueella, muun muassa Lasta-hankkeen tiimoilta täällä Varsinais-Suomessa. Eli koordinoitu taustatietojen keruu ja moniammatillinen yhteistyö heti siinä sen epäilyn heräämisen jälkeen. Eli silloin, kun on tehty ilmoitus poliisille ja lastensuojelun lapseen kohdistuvasta väkivallasta, että mahdollisimman nopeasti kokoonnuttaisiin niin, että siinä olisi sekä poliisi, syyttäjä, lastensuojelu ja terveydenhuollon edustusta on vähän eri tavoin järjestetty eri paikoilla, mutta nämä kaikki
tahot kokoontuisi ja tekisi niin kuin informoituja päätöksiä jatkosta kaiken sen taustatiedon perusteella, mitä niin kuin on saatavilla. Ja kyllä kokemus on, että tämä hyödyttää monella tavalla sitä päätöksentekoa ja myös nopeuttaa niitä prosesseja, kun on niin kuin jotenkin jaettu ymmärrys siitä, että mistä tässä nyt voisi olla kysymys, eihän me niin kuin tiedetä. Mutta tätä täytyy vielä kehittää, pitää miettiä kansalliset standardit tälle toiminnalle. Mä ajattelen, että esimerkiksi on tosi tärkeää, että meillä olisi niin kuin jaettu ymmärrys siitä, että ketä toimijoita tällaisessa monialaisessa yhteistyössä pitää olla läsnä. Mä ajattelen, että se on tosi tärkeää, että siinä olisi sekä poliisi, syyttäjä, lastensuojelu että niin kuin terveydenhuolto. Et esimerkiksi pääkaupunkiseudulla niin kuin on havaittu, että jos joku näistä puuttuu, niin se heti jotenkin heikentää niitä toimintamahdollisuuksia. Pitää miettiä, miten tätä toimintaa seurataan, minkälaisia tietoja pitäisi kerätä. Olisi hyvä, että meillä olisi joku kansallinen yhteinen tiedonkeruumalli, ja siinä mä ajattelen, että lastenlomake on tähän vaiheeseen varsin hyvä ja toimiva. Toki sitä pitää vielä niin kuin tutkia, mutta siinä on paljon potentiaalia. Koulutusta eri ammattiryhmille ja sitten tiedonjaon esteiden identifiointi, jota liittyy esimerkiksi Omakantaan tällä hetkellä, ei mennä siihen sen pidemmälle. Sitten on toinen työpaketti, joka liittyy väkivaltaa kokeneen lasten ja nuorten hoidon parempaan saatavuuteen ja koordinaatioon. Ihan lyhyesti sanon, että me tullaan miettimään paljon tämmöistä niin kuin hoidon porrastuksen ajatusta ja tuen niin kuin porrastuksen ajatusta. Eli tavallaan osalle niistä lapsista, jotka on kohdannut väkivaltaa, niin ne ei tarvi tai ne lapset ei hyödy tämmöisestä pitkäkestoisesta vaativasta korjaavasta traumahoidosta, vaan voi riittää ihan lapsen arjen ja vanhemmuuden tuki. Liittyy jälleen Saija sun esitykseen esimerkiksi, että on sellaisia tilanteita, joissa kaikkein tärkeintä on, niin kun, jos vanhempi vaikka hakee apua uupumukseen, niin antaa sitä apua. Sitten on toki taas, niin kuin sanoin, niin toisenkinlaisia tilanteita, mutta pitää niin kuin pystyä arvioimaan se, mitä tarvitaan, ja sitten pitää olla työkaluvalikko niihin erilaisiin tilanteisiin. Me yritetään vahvistaa olemassa olevaa osaamista. Meillä on joitain näyttöön pohjaavia traumanhoitomuotoja, ja sitten me pilotoidaan myös uusia työmalleja, ja tämä taas liittyy siihen sun esitykseen, että nyt näyttää siltä, että me ollaan saamassa EU-rahoitusta tämän CPC-CBT tai KIBin, niin kuin sitä Ruotsissa kutsutaan, niin jalkauttamiseen. Tosiaan siitä on meillä jo vähän kokemusta Suomessakin, mutta enemmän kokemusta sitten näistä esimerkiksi pohjoismaisista Barnahuseista tai Ruotsista, jossa sitä on käytetty myös niin kuin lastensuojelussa. Ja kokemukset on ollut hyviä, ja siitä on myös tutkimusnäyttöä sitten, ei pohjoismaista, mutta muualta. Ja sitten me kuvataan alueelliset hoitopolut. Toivottavasti saadaan ensi vuoden aikana se työ tehtyä. Sitten meillä on tulossa verkkokoulutus ammattilaisille. Tarkoittaa sote-ammattilaisia, varhaiskasvatuskoulu, kolmannen sektorin toimijat ja niin edelleen. Pyritään vastaamaan erilaisiin kysymyksiin, joita ammattilaisille herää tähän väkivaltailmiöön liittyen. Siinä tulee olemaan tämmöiset 4 moduulia, ja tänään on kuullut jo tätä 4. moduulia, työstävän henkilön suunnitelmia, ja mulla on semmoinen hytinä, että tästä tulee aika hyvä. Toivotaan, että saadaan se syksyllä ulos. Ja tavallaan hyvin sellainen niin kuin interaktiivinen ja keissejä ja harjoituksia hyödyntävä, eli ei tuntikausia puhuvia päitä, vaan että yritetään tehdä sitä oikeasti semmoinen, jota on niin kuin myös niin kuin motivoivaa tehdä. No sitten lapsiystävälliset tilat ja kohtaamiset poliisitutkinnassa on aika niin kuin erilaisia tiloja, joissa lapsia kuullaan, jos me mietitään näitä poliisin tekemiä haastatteluja. Ja toki pitäisi miettiä, että mitkä on niin kuin ne minimistandardit, mitä niiden tilojen pitää täyttää, että lasta siellä voidaan kuulla. Ja sitten paljon mietitään myös sitä, että voitaisiko me hyödyntää muita tiloja, esimerkiksi nyt suurimpia perhekeskuksia kuulemisen paikkoina, jolloin voisi sitten miettiä sitä, että koska perhekeskuksissa, ainakin näissä niin kuin jo pitkälle kehittyneissä ja suurimmissa, niin on paljon niitä toimijoita, jotka toimii myös tuenantajina näissä tilanteissa lapselle ja perheelle. Silloin kun on väkivaltaa kohdattu tai on epäily siitä, että perheessä on väkivaltaa, että silloin se voisi se yhden pysäkin periaate toimia aika luonnollisesti ja luontevasti, jos se niin kuin, jos ne palvelut olisi saatavissa perhekeskuksesta ja myös se kuuleminen voisi tapahtua siellä. Ja
sitten vielä rikosprosessien keston lyhentäminen. Tähän mä en mene sen enempää, mutta nämä tutkinnon kestot on ongelma. Ja jos haluatte katsoa, niin meillä oli tosiaan seminaari viime viikolla tästä, vai kun toissa viikolla tästä aiheesta. Se löytyy meidän hankkeen sivuilta. Ja se, mitä tästä nyt sitten meidän tosi nopeasti niin kuin hahmottuu, niin tästä suomalaisesta barnahushankkeesta tällä hetkellä tämä tulee vielä elämään, niin on tällainen kuva, eli tämä on nyt tosi tämmöinen moniulotteinen ja monimuotoinen, mutta se ajatus olisi, että nämä työpaketit muodostaisivat sellaisen niin kuin tavallaan kokonaisuuden, jossa me vahvistettaisiin ensinnäkin varhaista moniammatillista työtä ja tiedonjakoa, eli käytännössä esimerkiksi sitä lastamallin mukaista toimintaa, joka tekisi sen, että kun me siinä toimittaisiin mahdollisimman monipuolisen informaation perusteella ja oikeasti moniammatillisesti, niin tavallaan se tapausta ikään kuin segmentointi ja ohjaaminen niihin palveluihin, joka siinä tilanteessa on tarkoituksenmukaista, totta kai lainsäädännön puitteissa, niin kuin mahdollistuisi. Ja silloin nämä oikkariyksiköt säilyttäisivät sen roolinsa tämmöisinä vaativan erityisosaamisen paikkoina, jossa tehtäisiin myös paljon koulutusta ja konsultaatiota, mutta sitten se suuri massa, joka nyt ehkä jotenkin jää sellaiseksi, niin kuin, että siellä tapahtuu niin kuin palveluiden väliin putoamisia, niin voisi hyötyä siitä, että meille rakentuisi esimerkiksi perhekeskuksiin tällaisia satelliittitoimintoja, jossa sitten voisi olla sekä sitä tapahtua se kuuleminen, että sitten sitä arviointia ja tukea. Sitten meillä on vielä erikseen teini-ikäisille SERI-epäilyille, niin tämmöistä yhteistyötä noiden SERI-tukikeskusten kanssa se näyttäisi nyt etenevän. Ja sitten on tämä tärkeä ryhmä, josta Linnea puhui, eli ne, joiden kohdalla todetaan, että rikosprosessi rajataan tai sitten päättyy, että hekin myös sitten saisi sen ohjauksen muihin palveluihin. Eli se on ehdottoman tärkeää. Ja nyt mä rohkeasti vielä 2 minuuttia puhun tästä, eli voitte lähteä kahville, mutta ihan lyhyesti. Eli tavallaan se ongelma, mikä koko ajan mulla itsellä on ollut, kun mä oon pyöritellyt nyt tätä, että mitä me tässä hankkeessa yritetään tehdä, on se, että miten niin kun tämmöisessä niin kun barnahusajattelussa varmistetaan se, että se yhteys sinne lastensuojeluun niin kun kentälle on oikeasti elävä ja toimiva. Totta kai niin kun tämmöisessä barnahusissa ja lastenasiantalossa, niin siellä on niin kun se lastensuojelu läsnä, mutta myös sinne niin kun ulos siitä niin kun itse niin kuin yksiköstä. Ja se, mitä nyt tapahtuu usein esimerkiksi näissä oikkariyksiköissä, ainakin oman kokemuksen mukaan, on vähän silleen, että no niin, että nyt se meidän rooli päättyy ja nyt sitten lastensuojelu ottaa kopiin. Että se on vähän semmoinen mantra, että no niin, lastensuojelu jatkaa, lastensuojelu ottaa kopiin. Ja mä ajattelen, että se on aika niin kuin tosi kova vaatimus. Ja mä ajattelen, että meidän niin kuin pitää oikeasti miettiä tässä keinoja niin kuin tukea sitä, mitä tapahtuu sitten sen rikosepäilyn selvittämisvaiheen jälkeen. Ja mä luulen, että se on niin kuin kyllä kuulunut tässä tänään niin kuin näissä monissa esityksissä. Ja se, mitä on kirjoitettu kansainvälisesti, mun mielestä tästä on kirjoitettu ihan hyvin sellaisessa kirjassa, joka kuvaa tätä pohjoismaista barnahuskehitystä, on esimerkiksi se, mitä Tanskassa sosiaalityön ammattilaiset sanoivat, että he ovat hirveän tyytyväisiä siihen, mitä näissä heidän barnahusseissaan tapahtuu. Ne toimii siellä lastensuojelualla. Eli siellä niin kuin hyvin, hyvin tarkasti suorastaan niin kuin zoomataan siihen niin kuin väkivaltaongelmaan tai siihen väkivaltaepäilyyn ja tehdään hirveän huolella niin kuin sen vaiheen työskentely. Mutta sitten he kuvaa sitä, että joskus he miettii tavallaan sitä yhteensopivuutta sen niin kuin lastensuojelun tavallaan holistisemman lähestymistavan kanssa ja miten niin kuin aika paljon jää kuitenkin sitten sen niin kuin zoomin ulkopuolelle ja kuitenkin niin kuin lastensuojelu työskentelee niiden asioiden kanssa ja siellä on niin kuin monenlaisia niin kuin eläviä ja dynaamisia asioita, jotka pitää ymmärtää silloin, kun sitä lapsen ja perheen tilannetta niin kuin hahmottaa, että se ei ole vaan se väkivalta. Ja tavallaan niin kuin tämän todellisuuden ymmärtäminen meilläkin, jotka ehkä niin kuin puhun nyt myös itsestäni, joka niin kuin katsoo sitä asiaa ehkä niin kuin jotenkin vähän niin kuin suppeammin, niin sen pitäminen mielessä on ihan hirveän tärkeää. Ja tämä on todella hyvä artikkeli, jossa he niin kuin tätä dilemmaa tavallaan mitenkään vähättelemättä sen barnahus-tyyppisen työn arvoa, mutta että niin kuin se pitää pitää mielessä.
Ja nyt mä lopetan, mä jätän tähän vaan tämmöisen miinakenttäkuvan. Tämä on yhdestä artikkeli, liittyy yhteen artikkeliin, jonka Päivi vinkkasi mulle, jos haluatte lukea. Tämä artikkeli kuvaa mun mielestä tosi hyvin sitä, että miksi meidän on niin vaikea puhua väkivallasta ammattilaisina tai näistä vaikka adverse childhood experiences tästä tematiikasta lasta ja perheiden kanssa. Voin vaan suositella sitä, en mene siihen sen enempää, mutta yhteinen haaste saman asian äärellä ollaan. Kiitos. Thank you.